Tuli ylhäällä, se on ihan hyvä, se laukka hoitaa rytmi. Oli hyvin. Anna laukata, älä liikaa ota laukkaa pois, hoe vaan sitä rytmiä ja sitä tuosta hoit. Siinä vähän liikaa pidättelit siellä aluksi. Nyt äsken laukata, on oikein näin. Ja rytmi. Ihan hienosti, hyvä. Mutta tuolla vähän turhaan varovaisesti ratkaista. Tietenkin se, että se saattaa hankkia sieltä kierrasta ja hukittaa. niin saa siinä sillä lailla olla vähän varovainen. Mutta tosiaankin, niin kuitenkin, jos sulla se rytmi säilyy, niin silloin saa uskalla laittaa vähän isommin. Ja tuolla ei olisi tarvinnut ottaa siinä välillä liikkoa sitä pidä. Se meni jäähän